sitten Lahtiselta. Heikko syöttö sitten siinä Kari Lahti Hakkaraiselle ja Hakkarainen laittaa siitä 11. maalin tälle kaudelle. Näin, Kari Lahti syöttää. Sitten Latvala, Latvala maalin takana pelaa siihen maalin edustalle. Lounalle sitten Latvalan paikka ja Latvala uudestaan ja sitten loppujen lopuksi pallo löytää tiensä verkkoon ja näin O2 Jyväskylä tasoittaa ottelun 1-1. Maalin tekijä oli nähdäkseni Iina Autio, jos en aivan väärin ollut. Sitten Kelaranta. Virtala ja Kelaranta ja nyt tulee Saipan kolmoskenttä ja sieltä tulee Noora Heikkilä. Ja 2-1 Saipa johtoon, kun 4-41 on tätä toista erää pelattu. Ja näin. O2 on vielä rakentamassa siellä tilanteita ja kyllä hyvin vielä pelissä mukana. Eihän Saipa ole onnistunut vielä maaliteossa, kun sitten onnistuu O2. Jyväskylä, joka tasoittaa pelin 2-2 ja mitä vielä juuri äsken sanoin, niin sehän Stark Hakkarainen. Hakkarainen maalin takaa, saa pelattua pallon sinne Karilahdelle, Karilahti takaisin Hakkaraisen toimistoon, josta palloa Veera Lokalle ja Veera Lokka tinttaa pallon verkkoon ja näin Saipa johtaa 3-2. Hanakasti pyritty estämään Saipan maalintekoyritykset ja se on kyllä aika ajoittain onnistunut, kunnes sitten tulee Kytisaaren laukaus. Ja se uppoaa verkkoon ohi Tania Matilaisen ja näin Saipa siirtyy 4-2 johtoon. Mussalo pelaa. Pallo siihen Härköselle ja sitten pallo pelataan siihen Väliaholle. Ja Väliaho laittaa tilanteeksi 4-3. Huikea kavennusosuma. Paljon enemmän huippupaikkoja maalin tekoon tässä kolmessa erässä kuin kotijoukkue Saipa. Ja nyt tulee lounan laukaus ja voi herranen aika, se menee kyllä sinne missä mummoni tää hillopurkeja säilyttää, sillä tuossa ei ole myöskään mitään mahdollisuutta torjua ja kamppailu on jäljellä, joten kyllä siellä on hämeenlinnalaiset tekemässä hienoja asioita, kun nyt sitten tekee Johanna Väliaho 4-5. Huhhuh. Kyvärisellä maasta pelaaminen, mutta aika alkaa auttamatta käydä vähin. Saipala Hakkarainen. Sitten Turunen, 3 sekuntia aikaa. Turunen vielä sinne maalin edustalle. Ja näin on ottelu päättynyt. O2 Jyväskylä hakee 4-5 voitolla. 3 pistettä täältä Lappeenrannasta. Ja näin Saipala on 2 tappiota putken. Ja se varmasti vetää miettelijäksi.